Mitä sinä nyt oikein kävikään? Ihan semmoinen perus onnettomuus. Joo, semmoinen hoverboard onnettomuus. Hoverboard? Niin se on semmoinen kaksipyöräinen, joka kulkee itsestä. Niin, semmoinen skeiti ja mopedin risteytys. Niin se kulkee niin lujaa, että saa tuommoista jälkeen aikaiseksi. Joo. Tai siinä oli aika poikkeukselliset olosuhteet, että se lähti semmoiseen luisuun. Joku oli pudottanut pehmeksen just siihen asemesti jotain moottoriöljyä entuudesta. Ja sitten tämä pehmeksen ja öljyn sekoittaminen teki sitten todella tappavan liukkaan. Sitten se asfalttikin oli just uusi. Siinä oli kyllä aika monta niitä semmoisia niinku muuttuvia tekijöitä. Vaihda se laastari joka ilta ja puhdista haava. Joo. Ja yritä olla joutumatta tappeluun parin päivää. Joo.